Maria ja Janne, niin mahtavaa, että päästiin vähän kyselemään teiltä tästä teidän remontista. Lämpöpumpun kuormitustesti. Osaatko sanoa nyt, että missä mennään? Mikä sun arvio? Se tulee kyllä jäämään niin kuin, reilusti alle 10 000 kilowattitunnin. Morjesta! Tervetuloa Lämpötubeen. Et varmaan tiennytkään, miten musikaalinen mä oon. Tällä kertaa ollaan Jannen ja Marian kodissa kattoo vähän maalämpöremonttia. No niin, Maria ja Janne, niin mahtavaa, että päästiin vähän kyselemään teiltä tästä teidän remontista. Niin kerrotteko vähän lyhyesti, että minkälainen tämä teidän remontti, tämähän on koko talo remontoitu niin kuin lattiasta kattoon, niin minkälainen projekti tämä on ollut? Joo, no tämähän oli vuoden remonttiprojekti. Tämä osoittautui vähän isommaksi kuin mitä me ajateltiin alussa. Alussa oli ajatus tehdä sisäremontti, mutta sitten sen jälkeen me ollaan uusittu melkein koko tämä osa seinineen kattoineen. Joo. Aika paljon meni uusiksi, mutta alkaa olla vähitellen valmista. Mites tänne on tehty niinku vaikka minkälaisia energiaremonttejakin, niin kertooko Janne vaikka vähän, että mitä kaikkea tänne on tehty? Vaihdettiin maalämpöön. Maalämmön lisäksi ollaan laitettu sitten reilun kokoinen aurinkopaneelisto katolle. Sähköauton latauspiste ehkä vähän liittyy myös energiaremonttiin. Huonekohtaiset lämmön talteenotto, ilmanvaihtolaitteet, jolla saatiin raikas sisäilma tuonne makuuhuoneisiin. Joo, toikin on mielenkiintoinen yksityiskohta. Se on ollut ihan mainio. Siis makuuhuoneessa on raikas sisäilma ihan kuin teltassa nukkus. Joo, ja painovoimaseen talo on siis todella hyvä. Joo. Semmoinen Gender Comfo Spot on se masina, mitkä meillä tuonne on pari kappaletta ruuvattu. Eli seinään piti tehdä tuommoinen reikä ja siihen masina, ja se hyvin kyllä sinne integroituu, kun sen saa ulkoa sisäpuolelta oikein väriseksi. Aivan, kyllä. Oliko jotain muuta vielä? No, joo, sitten no, talon eristyksiä on parannettu aika paljonkin, eli me lähdettiin siitä, että me halutaan, että meillä on täysin hengittävä rakenne. Eli talossa ei oikeastaan ole kyproklevyä eikä kalvoa muodostavia maaleja täällä ole oikeastaan juuri lainkaan. Ulkopinta on rapattu ja siinä on kalkkirappaus päällä hengittää. Joo. Sisäpuolelle tehtiin lisäeristys huokoleijona levyllä, eli se on 12 millinen puukuitulevy. Niitä on ulkoseinissä tuplana, sisäseinissä niin kuin tuolla. Ja sen päällä on sitten savirappaus ja niitä on neljä eri väriä. Täällä on esimerkiksi vihreä. Se hengittää, se on tommonen niin kuin ihan mahtava tommonen look and feel juttu. Mites Maria, niin mä kysynkin sulta, että miten sun mielestä tää niin kuin lämmitysprojekti, maalämpöprojekti on mennyt? Että... No siis itse asennus, sehän meni ihan todella näppärästi. Että oliko se päivässä, niin poraston reijä ja sitten meni pari päivää lisää ja sitten laitettiin nämä myöhemmällä ajankohdalla sitten nämä kaikki putket ja nämä, niin siinä ei kyllä ollut mitään ongelmaa. Ja silloin kun tää oli kaukolämmössä tämä talo, niin se oli jotain 30-35 000 kilowattituntia. Joo, eli karkeasti 3,5 tonnia varmaan, oliko kyllä. Se lokka vuodessa? Kyllä, 3,5 tonnia vuodessa. Osaatko sanoa nyt, että missä mennään, mikä sun arvio? No mä oon sitä lähtenyt tietenkin tuosta Wismanin lämpöpumpusta kovasti seurailemaan, koska siinä on mainiot dataominaisuudet. Siitä on kyllä jännä nähdä, että miten itse asiassa lämpökerroin vaihtelee sen mukaan, että kuinka lämmintä vettä tuonne järjestelmään täytyy, batterijärjestelmään täytyy syöttää. Kyllähän se vaihtelee. Ja. Tällä hetkellä näyttäisi siltä, että sähkön kulutus, ton lämmitys, tilojen lämmityksen ja käyttöveden lämmityksen osalta, niin se tulee kyllä jäämään niin kuin reilusti alle 10 000 kilowattitunnin. No, täältä näkee tosiaan näppärästi, että miten pumppu on toiminut tuosta energiaseuranta. Eli tämä on tehnyt lämmitysenergiaa 3,1 lämpökertoimella ja lämmintä käyttövettä 2,8 lämpökertoimella. Ja sitten tästä näkyy seuranta, eli viikkotasolla nähdään, paljonko tämä on kuluttanut sähköä ja kuinka paljon se on tehnyt siitä lämmitysenergiaa. Ja sama juttu lämpimästä käyttövedestä. Tämähän nyt tietysti nämä vaan kertoo sitten, että kuinka paljon on tullut käytyä suihkussa
tai paljonko on mennyt lämpöenergiaa tuonne paljuun. Sitäkin on vähän koetellut. Tämmöinen niin lämpöpumpun kuormitustesti. Täytetään 1400 litraa vettä lämpöpumpulla. Nyt on kyllä kaiuttimella koko. Eikö se? Ja on niissä kyllä hieno äänikin. On varmasti. Suomessa valmistetut ja Visa Koivua pinta. Nämä olisi muuten myynnissä. Okei. Laitetaanko takakonttiin? Tai pakettia asennusauton takakonttiin? Ei tee rahat riittää. Muista laittaa kanava tilaukseen. Meillä on vielä ilmalämpöpumppu arvonta siellä. Heti kun menee 3000 tilaajaa rikki, niin laitetaan pumppu arvontaa. Ei muuta kuin seuraava video. Se on moro.